Eräänä aamuna Varis istui puun oksalla, nokassaan herkullinen juustopallo. Tämä on minun arkini. En aio jakaa sitä kenellekään. Mikä ihana tuksu. Mutta miten saisin tuon juston? Oi Varis, näytä tänne niin komealta. Sulkasi ottaa kuin tahta. Todellako? Tietysti ja varmasti sinulla on myös kaunis lauluääni. Voisiko laulaa minulle? Kiitos laulusta, mutta justo oli vielä parempi. Turhaamisus sai minut menettämään kaikin. Ja Varis oppi. Alhana kurimiksen hammarta jakaisen.